Olemme kaikki kuulleet iskulauseen Culture eats strategy for breakfast. Näin se on, mutta voimme ratkaisevasti muuttaa kulttuurin ruokailutottumuksia. Kulttuuria voi systemaattisesti kehittää tukemaan valittua strategiaa. Aluksi kannattaa selvittää nykyinen kulttuuriprofiili. Missä olemme vahvoja? Missä ovat suurimmat kehityskohteet? Mitkä asiat hidastavat strategian toteutumista? Kun profiili on selvillä, olemme ahaa-elämyksen kynnyksellä. Nyt voimme miettiä, minkälaista peliä haluamme joukkueena pelata. Selvitä kulttuurisi profiili. Saat ajatuksen joukkueesi uudesta pelikirjasta.